Emil Oksanen, runkosarjan toiseksi viimeinen kotiottelu Jukureita vastaan. Minkälaiset ajatukset tuoreelta ottelusta? No, ei nyt tietysti häviä. Ja tuolla tavalla niin ei nyt mitkään hyvät fiilikset. Totta kai olisi pitänyt luoda enemmän paikkoja ja olla tehokkaammin paikoissa. Ja muutenkin pelaa tiukemmin koko 60 minuuttia, että oltaisiin saatu sitten ja ansaittu 3 pistettä. Niin oikeastaan tuossa kolmannessa erässä Saipa nosti aika paljon karvauspelaamasta hyökkäyksiä. Sai myöskin pidempiä hyökkäyksiä aikaa ja lopulta punnerrettua sen tasoitusosuman. Mitä kaikkea joukkoja tuohon päätöserään alkaessa terävoitti päätöserään lähdettäessä? No haluttiin aktivoittaa peliä, että annettiin painetta enemmän molempiin pakkeihin kahdella hyökkäjällä ja sitä kautta koitettiin saada enemmän riistoja hyökkäyspäässä ja hyökkäyspelikäyntiä. Toi viimeinen erä oli kyllä ehkä meidän paras tässä pelissä. Mikä oli sun näkemys tuosta tasoitusosumasta? Aluksi se koholle merkittiin, sitten sen jälkeen katsottiin videolta myöskin tuossa lähetyksessä, että kenen mailaan se osui, niin miten itse näet sen tilanteen? Ei, mä kuulin, että sieltä videot katsottiin monesti, että osuiko se köpiin, mutta ei ilmeisesti osunut ja muuhun se taisi osua siinä matkalla, niin, mutta ei silloin väliä, että vähän jäi vajaaksi tänään. Seuraava mahdollisuus on jälleen torstaina. 2 viimeistä ottelua Pelikanssia vastaan. Mitä tuossa pelin jälkeen, puhuttiinko yhtään kopissa, miten joukkueet noihin 2 viimeiseen otteluun aikoo lähteä? No ei puhuttu, mutta ihan selvää, että lähdetään voitosta pelaamaan ja lauantaina on tosi spesiaalipeli ja pelataan köpille ja halutaan voittaa se peli ja esittää hyviä otteita. Miten asiat tästä lähtee rakentumaan kohti torstaista Pelikanssillakin? Aika paljon pelaajista on elänyt siellä, tullut pelaajia Mestiksestä ja nuorten SM-liigasta, kokoopano on elänyt todella paljon, niin minkälaisia iskunpaikkoja teidän joukkoilla tuohon torstaihin voisi olla? No en ole ehtinyt kääntää katseita sinne, mutta tiedetään tietysti niiden tilanne ja uskotaan, että meillä on tosi hyvät mahdollisuudet voittaa se peli ja huomenna vähän palautellaan ja sitten lähdetään kohti Lahteen ja haetaan voitto sieltä kotiin.